kuka siellä? Hugo. Hugo Marin. Etkö tunne ääntäni? Avaa jo. Minä täältä tulen. Kummastuttaako se sinua? Ulkonäkösi minua kummastuttaa. Niin, olen muuttunut. Joko tunsit? Eikö ole enää epäilyksen vaaraa? Voidaan siis panna tuon pois. Mä luulin, että sinä sait 8 vuotta. Niin, sainkin 8 vuotta. Karkasitko? Että karkasitko? Enkä minä hullu ole. Saivat työtään minun tulos. Minut vapautettiin hyvän käytöksen takia. Onko sinulla nälkä? Se olisi varmasti hauskaa sinusta. Kuinka niin? Koska syödessään ihminen on niin vaarattoman näköinen. Sua anteeksi. Ei minulla ole nälkä eikä janoka. Entä kirjoituskoneeni? Myyty. Aha. Tyhjää. Mikä? Kaikki tämä. Siellä ollessani pystyy koskettamaan vastapäisiä seiniä ojentaessani käteni. Tuntuu hassulta tämä vapaana oleminen. Se huimaa. Milloin sinä pääsit vapaaksi? Aivan äsken. Tulit suoraan tänne? Minne muualle? Etkä vielä ole puhunut kenenkään kanssa? En kenenkään kanssa, Olga. Rauhoitu. En kenenkään. Mun päätäsi ei ajeltu paljaksi. Ei. Onko sinusta hauska nähdä minua taas? En tiedä. Jos sinut on todella vapautettu, ei sinun tarvitse pelätä. Niinkö luulet? Mitä Luisille kuuluu? Siinä menee. Hän on valtiovarainministeri. Sitä epäilinkin. En tiedä, miksi ajattelin häntä aina niin kuin kuollut. Teillä taitaa olla toisenlaista nyt. Elämä on paljon helpompaa sen jälkeen, kun amerikkalaiset tulivat. Kappas vain, koska he tulivat? 4 vuotta sitten. Olivat mukaan matkalla Unkariin, mutta päättivätkin jäädä tänne. Onko teillä paljon uusia? On. Nuoria? Paljon. Nykyään ollaan vähemmän tarkkoja. Mutta muuten olette samoilla linjoilla. Emme ole tinkineet tuumaakaan. Puhuitteko minusta joskus? Joskus. Eräänä yönä he tulivat polkupyörillä, niin kuin minun aikanani, ja istuutuivat pöydän ääreen. Luis täytti piippua ja joku virkahti. Juuri tällaisena yönä se poika otti vastaan luottamustehtävänsä. Niin, sinne päin. Ja sitten te sanoitte, poika hoiti tehtävänsä huolellisesti eikä vaarantanut ketään toista. Niin, niin juuri me sanoimme. Ja sitten te sanoitte toisillenne. Hänellä on jäljellä 3 vuotta. Ja kun hän pääsee vapaaksi, palkkioksi hänet tapetaan kuin koira. Olet hullu. Sinut kun ne panivat lähettämään minulle suklaata. Mitä suklaata? Likööri täytteistä vaaleanpunaisessa rasiassa. 6 kuukautta sain säännöllisesti paketteja ja iloitsin siitä. Sitten yhtäkkiä pakettien tulo loppui ja ajattelin, he ovat unohtaneet minut. 3 kuukautta sitten sain taas paketin. Se sisälsi savukkeita ja suklaata. Minä poltin savukkeet, sellitoverini söi suklaa. Raukka sairastui vakavasti ja kuoli. Silloin ajattelin, eivätpä unohtaneetkaan. Puhut liikaa, Hugo. Turha sinun on sitä minulle hokea, minä tiedän se itsekin. Miksi tulit luokseni? Koska sinä et voisi ampua minua. Ainakin oletan, että et voisi. Kuka siellä? Saal. Kuka hän on? Kyllä siellä, mene kellariin. Missä se on? Kuka? Se Heppu. On vankilasta asti pysytty kiinteänä. Eikö se enää olekaan täällä? Kyllä hän on. Missä? Tuolla. Hyvä on. Ei! Ei tämä kauan kestä, Olga. Ole hyvä ja mene vaikka maantielle kävelemään siksi aikaa, jos tahdot. Palatessasi täällä ei ole ketään.
Eikä jälkeäkään. Poika kyllä siisti. Voisiko sinut lähettiin? Niin. Missä hän on? Odottaa autossa. Meni hakemaan hänet tänne. No, mene kun käsken. Mikä sinua vaivaa? Miksi näistät heitä tekemästä työtään? Te hätäilitte liiaksi. Mekö hätäilemme? Lähetän nuo pois. Odottakaa autossa. Ja tulkaa takaisin, jos minä käsken. No niin. Mitä sanottavaa sinulla on? Luis. Hän teki työtä meidän laskumme. Älä ole lapsellinen, Olga. Hän on vaarallinen. Hänet täytyy estää puhumista. Ei hän puhu. Hän. Kaikkein typerin lörpöttelijä. Sitten amerikkalaisten saapumiseen me olemme menettäneet paljon väkeä. Emme me voi likvidoida poikaa ilman, että otamme selvää, onko hän edelleen käyttökelpoinen. Käyttökelpoinen hän. Joutavan päiväinen, typerä anarkisti hän oli. Älykkö tyyppi, joka ei ollut kiinnostunut muusta kuin asenteiden ottamisesta. Porvari, joka teki töitä milloin huvitti. Loukkaantui puolesta samasta. Hän on myös poika, joka 20-vuotiaana tappoi Hoiderin henkivartijoiden läsnä ollessa. Ja lavasti poliittisen murhan intohimorikokseksi. Siinä jutussa on paljon mätää. Eikä minulla kerta kaikkiaan ole aikaa ruveta sitä penkomaan. Minulla on, Luis. Minusta tuntuu, että sinä otat tämän jutun liikaa tunteiden kannalta. Samat sanat on. Oletko sinä milloinkaan nähnyt minun antavan tunteille ylivallan? Viis minä hänen hengestään. Puolue ei voi enää ottaa häntä. Ei enää. Kyllä sinä sen tiedät. Hän käytti väärää nimeä. Ei kukaan häntä tuntenut. Paitsi Lauri. Hän on kuollut. Ja Reesti, joka on konsulina Kiinassa. No, mikä on sinun ehdotuksesi? Paljonko kello on? 23. No, tulkaa tunnin päästä takaisin. Minä otan siihen mennessä selvää, miksi hän tappoi Hodererin ja millainen hän nyt on. Mitä ellei hän enää ole käyttökelpoinen? Sitten minä avaan oven. Sinullahan on miehiä talon ympärillä. On, 4. Mä jätän ne vartioon. Hyvä on. Tavataan puolilta jo. Näytä Tomilta. Mitä he halusivat? Etsivät sinua. Ja sinä kerroit, että olet täällä. Vannon etten kertonut. Se oli kielisesti tehty. Minun täytyy ne lähteä. Älä mene. Yhdessä yössä voi tapahtua paljon. Mitä pitäisi tapahtua? Asiat voivat muuttua. Mitkä asiat? Sinä. Minä. Rakas. Sikaa käsitit väärin. Mutta itse annoit ymmärtää, että... Miksi et tulisi takaisin joukkoon? Hyvinpä valitsit hetken ehdottaa tuota. Mutta jos kaikki olikin väärinkäsitystä? Etkö suunnitellut vankilassa, mitä ryhtyisit tekemään sieltä päästyäsi? En. No, mitä sinä sitten ajattelit? Tekoani. Yritin ymmärtää, miksi tein sen. No, opitko ymmärtämään? Miksi sinä teit sen? Onko totta, että Hoiderer liehitteli Jessica? On. Mustasukkaisuudesta sinä sen... En. Kerro. Mitä? No kaikki, alusta asti. Alun sinä tiedät ihan yhtä hyvin kuin minäkin. Se oli maaliskuu 1943. Oli juuri liittynyt maanalaiseen sosiaalidemokraattiseen puolueeseen. Ja työskentelin täällä. Toimitimme yhdessä puolueen lehteen, niin kuin hyvin kenties muistat. Sinähän voisi lopettaa kirjoittamista.
Miksi? Sekä hermoilleni. Et näytä kovin heikkohermoiselta. Minä tavallisesti olekaan. Mikä mä voisin keskustella jostakin? Mielellään. Mikä sinun nimesi on? Peiten nimeni on Ivan. Mitäs sinun? Raskolnikov. Mitäs muinen nimi? Se on nimeni maanalaisessa toiminnassa. Mistä sinä sen kekkasit? Erässä romaanissa on sen niminen tyyppi. Mitäs se tyyppi tekee? Tappaa. Mitäs sinä, oletko sinä koskaan tappanut? En ole. Et vai? Mikä sinun on? Mikään. Et voi hyvin. Mä nyt olen vaan tämmönen. Aina ennen... Ennen mitä? Ei mitään. Mä pääsen polkupyörän selkään, niin sitten kaikki menee hyvin. Minä olen liian hellä, kun minä en osaa tehdä pahaa kärpäselle. Tässä tämä nyt on. Mahtuuko tarakalle? Mahtuu. Voit lähteä. Tulosi tiedetään padolla ja talossa. Onnea matkaa. Etkä aio suudella minua? Tietysti. Näkemiin. Raskolnikov. Näkemiin. Mihin hän meni? Sinun ei tarvitse tietää. Hän lähti räjäyttämään siltaa. Jos asia epäonnistuu, sinulle on parempi, että et tiedä. Mutta sinä tiedät. Niin. Tietenkin. Sinä pidät kielesi kurissa, olet kuin Luis. Sinut voisi vaikka tappaa ilman, että lavettelet. Mistä te tiedätte, että minä muka puhuisin? Miten voitte luottaa, ellette pistä koetukselle? Puolue ei ole iltakoulu. Osaisitko irrottaa rautatiediskoja? En. Siinäpä se. Onko Luis tuolla? On. Entä Hoiderer? Luulisin niin. Kuka hän oikeastaan on? Entinen kansanedustaja, nykyinen puolueen pääsihteeri. Hoiderer on salanimi. Kylläpä siellä huudetaan. Tuntuvat melkein riitelevän. Hoiderer kutsui komitean koolle äänestämään erästä ehdotuksesta. Mistä ehdotuksesta? En tiedä. Tiedän vain, että Luis ei ole samaa mieltä. Jos hän on sitä vastaan, niin minä myös. Enkä edes välitä tietää, mistä on kyse. Olga. Sinun täytyy auttaa minua. Miten? Saamaan Luis vakuuttuneeksi, että kykenen suoraan toimintaan. Onhan sinunkin työstäsi omat vaaransa. Se ei ole sama. Olga, minä haluan kuolla. Mies, joka ei halua elää, voisi olla käyttökelpoinen. Oliko tuo Hoiderer? Oli. Kaikki on lopussa. Miten kävi? Kirotut roistot. Tuliko äänestys? Tuli. Hänet valtuutettiin ryhtymään neuvotteluihin. Saatava vastapuolen tarjoukset hän. Milloin on seuraava kokous? 10 päivän päästä. Onpa ainakin sen verran aikaa. Hugo, minulla saattaa olla sinulle töitä. Sinä tunnet hänet paremmin, mikä hän on miehiä. Hän on luotettava.
Ei ole siis pelkoa, että hän jänistää? Ehdottomasti ei. Hyvä on. Joko Ivan meni? Lähti. Hyvä. Olemme niin lähellä, että kuulemme varmasti räjähdyksen. No? Sinä haluat siis mukaan suoraan toimintaan? Niin. Miksi? Muuten vaan. Mainiota. Näet vaan osaa käyttää käsiäsi. Ei sitten puhuta enempää koko asiasta. Ehkä minä keksin sinulle jotakin. Että todella luottaisit minuun? No se riippuu sinusta itsestäsi. Luis, minä teen mitä tahansa. Hyvä. Tilanne on seuraava. Toisaalla sijaishallitsija fasistihallitus, joka myötäilee saksalaisten linjaa. Toisaalla meidän puolueemme, joka taistelee vapauden puolesta. Siinä välissä luistelevat porvarit. Kolme ryhmää, joiden edut eivät ole yhtenevät. Ryhmää, jotka vihaavat toisiaan. No, Heuderer kutsui meidät tänä iltana tänne, koska hän haluaa, että sosiaalidemokraatit liittyvät molempiin muihin, jakaakseen vallan sodan jälkeen keskenään. Mitä sinä ajattelet asiasta? Sinä pidät minua pilkkanasi. Miten niin? Ajatushan on mieletön. Kuitenkin siitä keskusteltiin täällä tänään 3 tuntia. Mitä sinä tekisit, jos enemmistö olisi ottanut myönteisen kannan tähän yhdentymiseen? Ottaisin pommia. Menisin keskikaupungille ja räjäyttäisin poliisin tai parhaimmassa tapauksessa sotilaan. Sitten jäisin ruumiin viereen odottamaan ja katsomaan, mitä minulle tehtäisiin. Mutta eihän se voi olla totta. Komitea hyväksyi Heudererin ehdotuksen 4-3 vastaan. Ja ensi viikolla hän tapaa hallitsijan kätyrit. Onko hän antanut ostaa itsensä? En minä tiedä. Mutta objektiivisesti ottaen hän on petturi, ja se riittää minulle. Oletko sinä meidän puolella? Olga ja sinä olette opettaneet minulle kaiken. Puolue merkitsee minulle teitä kahta. Hyvä. Käsitä tilanteen. Heuderer pyysi viime viikolla, että puolue järjestäisi hänelle sihteerin, naimisissa oleva. Sinähän olet naimisissa. Olen. Asia on siis sovittu. Erinomaista. Sinä lähdet aamulla vaimosi kanssa. Sinun tehtäväsi on valvoa Heudereria. Ja iltana, jonka me ilmoitamme sinulle, sinä aukaiset oven ja päästät 3 meikäläistä sisälle, jotka hoitavat työn loppuun. Auto odottaa tiellä. Sinä pakenet vaimosi kanssa. Sitäkö voi haluat? Vai siihenkö katsot minut kykeneväksi? Etkö ole samaa mieltä? En. Ehdotukseni on seuraava. Minä hoidan työn yksin. Sinä? Minä. Hän onnistui. Ennen kuin viikko on kulunut, te istutte tässä samassa huoneessa ja odotatte uutisia. Ja puhutte minusta. Ja minä merkitsen teille jotain. Ja te ajattelette itseksenne, mitä hän tekee. Sitten puhelin soi ja te hymyilette samalla tavalla kuin hymyilette nyt ja sanotte, hän onnistui.
Hän ei aikonut millään lopettaa. Onko aika käynyt pitkäksi? On. Mitä olet tehnyt? Nukkunut. Ei aika nukkuessa tunnu pitkältä. Minä näin unta siitä, että se tuli pitkäksi. Heräsin siihen. Sitten aloin purkaa matkalaukkuja. Millainen hän on? Kuka? Hoideri. Ihan tavallinen. Mitkä välilyt? Keskimittainen. Erikoisia tuntomerkkejä. Iso arpi kasvoissa, teko tukka, toinen silmä lasina. Valehtelet, koska et osaa kuvailla häntä. Tietenkin osaan. Etpä. Minkä väriset silmät? Harmaat. Minkä väriset silmät minulla on? Älä katso. Sinun silmäsi ovat kaksi silkkiperhosta, kaksi andalusialaista maisemaa. Minä kysyn niiden väriä. Siniset. Minä arvasit. Enpä, sit sehän aamulla sanoit niin. Idiotti. Kuule, onko hänellä viikset? Ei, mutta täplikäs solmio. Sinä annoit itsesi ilmi. Koko ajan hänen puhuessaan sinä katselet hänen solmiltaan. Hän siis pelotti sinua. Ei hän ole pelottavaa lajia. Miksi sitten katsoit hänen solmiltaan? Jotta ei alkaisi pelottaa. Loistavaa. Puhuikaa mitään minusta. Ei mitään, Jessica. Hän on vailla tapoja. Oikea moukka. Siinä näet. Mutta nyt on myöhäistä ruveta kiinnostumaan hänestä. Mitä varten? Hän kuolee. Onko hän sairas? Ei, mutta hänet murhataan. Niin kuin kaikki valtiomiehet. Älä jaarittele. Annatko minun nyt purkaa matkalaukut? Sen kun purat minun puolestani. Anna tuon avain. Ei. Sen minä puran itse. Miksi? Mitä siellä on? En kerro. Se vaan tekevää. Tiedän kertomattakin. 12 kuvaa sinusta itsestäsi. Olet narsisti, Hugo rakas. Sekä tämä. Anna se tänne, senkin piru. Miksi sinulla on se? Ainahan minä kuulin pistooli mukana. Valehtelet. Miksi sinä ostit asian? Haluatko todella tietää sen? Tahdon. Tappaakseni Hoidererin. Jessica, sinusta tulee murhamiehen vaimo. Ei sinusta ole sellaisen poikaparka. Minä teen sen puolestasi. Menen ensin tarjoutumaan hänelle ja sitten... Ammut ohi. Ei kiitos. Minä teen sen itse. Miksi? Et hän edes tunne häntä. Jotta vaimoni alkaisi suhtautumaan minuun vakavasti. Alatko? Tietysti. Minä ihailen sinua. Piilotan sinut. Ruokin sinut. Huvitan sinua piilopaikassamme. Ja sitten kun naapurimme antavat meidät ilmi, minä heittäydyn syliisi poliiseista huolimatta. Olen täällä puolueen käskystä. Mutta ukko tuntuu olevan sitkeää lajia. Sitten annamme hänelle eetteriä ja työnnämme tykin kitaa. Jessica, minä olen tosissani. Minä myös. Me täältä tullaan. Tultiin katsomaan, tarvitsetteko apua. Mitä apua? Tässä muuttohommassa. Ajateltiin, että kävisi pikemmin, jos kaikki neljä kävisi käsiksi. Minkä luulette? Tämä viikataan keskeltä. Ja sitten sivulta. Niin. Mutta mieluummin tekisin sen itse. Anna olla, Slick. Rupet kuvittelee kaikenlaista. Anteeksi, rouva, me ei ole nähty naista puoleen vuoteen. Me ei edes muisteta, miten naisihminen on rakennettu. He ovat henkivartijoita. Kuvitevat, tulin sen jo arvannut. Tämänkö tähden? Myöskin sen. Eiks me näytetä ihan ammattimiehiltä? Kun tuli tänne ensimmäistä kertaa, he tökkivät minua pyssyn perällä. Semmosia poikia me ollaan. Ja jos nuori herra olisi kenkkuillut, rouva olisi leskinyt. Teidän isäntäni taitaa pelätä kovasti. Eikä pelkää. Ei vaan tahdo tulla tapetuksi. Miksi hänet tapettaisi? En minä tiedä. Mutta tappaa ne vaan tahtoo. Kaverit kävi jo varoittamassa. Miten mielenkiintoista. Vielä mitä. Kyllä siihen tottuu. Tarvitsee vaan pitää vahtia. Ettekö haluaisi istuutua? Ei, kiitos. Kyllä tämä menettelee näin seisaltaan. Ei ole mitään tarjottavaakaan. Ei sen niin väliä. Emme muutenkaan palveluksessa ollessa mitään voida ottaa. Ja oletteko te nyt palveluksessa? Me ollaan aina. Vai niin? Istutaan me, Jessica. Kaunis näköala. Katos, miten leveä sänky. Kolme maattavaa. Noin paljon hukkatilaa. Ja toiset saa maata lattialla. Eikä teillä ole vuodetta? No on.
Toi nukkuu työhuoneen matolla ja minä välittömästi oven ulkopuolella. Mukavia poikia, eikö vai, Jessica? Loistavia. Huomaatko, miten vahvoja ajat? Kuin karhut. Voi, teistä kolmesta tulee hyvät ystävät. No mieheni ihailee murhamiehiä. Hän olisi itsekin halunnut tulla sellaiseksi. Ei hänestä ole sellaiseen. Mukavaa, kun tulitte katsomaan meitä. Huvi oli kokonaan meidän puolella. Me ollaan onnellisimpia, kun ollaan nähty nuoren parin onni. Siinähän teillä on puheenaihetta eteiseen. Eiks vaan olekin? Siellä me voidaan yöllä sanoa toisillemme, että nyt niillä on siellä lämmin, kun se saa pitää sitä pikku vaimoa sylissä. Se antaa meille uutta rohkeutta. Tulkaa vaan uudestaan, koska haluatte, ihan kuin omaa kotiin. Ei me vielä mihinkään lähdetä, ennen kuin on suoritettu pikku muodollisuus. Mikä muodollisuus? Kotitarkastus. Ei käy. Ettäkö ei? Ei, etsintää ei suoriteta. Älähän nyt kuule nyrjäytä aivojas. Käsky kun käsky. Kenen käsky? Ukon. Aina kun taloon tulee joku, se tarkastetaan, se on sääntö. Minuapa ei tarkasteta. Nyt se lakkas toi sun soitto. Siihen et koske. Mitäs Pikkanen aikoo tehdä estääkseen sen? Mitäs jos soittaisitte pomollenne, että hän antaisi teille luvan? Voidaan me soittaakin. Leon, alo. Käytkö sanomassa ukolle, että nulikkaa ei anna pitää tarkistusta? Rehentelee. Leon meni nyt kertomaan ukolle. Miksi minua häiritään? Jos annatte heidän suorittaa etsinä, minä lähden tieheni, siinä kaikki. Mikä sinun nimesi on? Jessica. Luulin, että olet ruma. Valitan. Niin, se on valitettavaa. Sinunko vuoksesi he riitelivät? Eivät vielä. Eivätkä riitele. Koskaan. Etsintä saa jäädä, puhumme siitä myöhemmin. Mitä teillä on häntä vastaan? Liika hyvin puettu. Vai puhuuko kuin kirja? Liian hieno pintainen. Onko sillä ikinä ollut edes nälkä? Kerrankin naulan kantaa, kaveri. Minä en tiedä nälästä mitään. Olisitpa nähnyt lapsuuteni lääkepullot, mitä tuhlausta. Suuni avattiin väkisin ja sanottiin, tämä lusikallinen menee isälle ja tämä äidille ja tämä Anna tädille. Sitten minulle alettiin juottaa tuoretta verta suoraan teurastamasta, koska oli kalpea. Minä lähdin kotoa ja liityin puolueeseen ja sama laulu jatkui. Hugo, sinä et ole ikinä nähnyt nälkää, mitä sinä tästä ymmärrät, kun olet aina saanut mahasi täyteen. Kuulitteko? Sanokaa hänelle, mitä hänen pitää tehdä. Slick, mitä sinä neuvot häntä tekemään? Katkaisemaan kätensä. Puhkaisemaan silmänsä, tarjoamaan sinulle vaimoasi vai? Mikä hinta nyt pitää maksaa teidän anteeksiannostanne? No me tultiin ennakkoluuloisina, mutta eikö me voitais olla turhista piittaamatta? Hyvä on. Tässä kotietsintäkysymys on vielä avoin. Oletetaan, että he kohteliaasti pyytävät saada suorittaa tarkastuksen nyt kun olette ystäviä. Suostuisitteko? En. Entä jos minä pyytäisin? En. Ymmärrän. Olette periaatteen mies. Minäkin voin tehdä tästä periaatekysymyksen. Mutta periaatteet ja minä. Katso minun. Onko sinulla ase? Ei. Hyvä on, minä luotan sinuun. Te kaksi voitte mennä tiehen. Kanneta kaunaa. Ei. Minä tulen pian katsomaan teitä eteiseen. Sinun sijassasi en menisi.
Vai miksi? Sehän ovat niin suloisia. Varsinkin George. Aivan kuin tyttö. Vai niin? Onko sinulla suuri sydän? Ei. Aivan pikkuruinen. Siinä tapauksessa neuvoisin, että et avaa ovea kenellekään, kun miesi on lähtenyt, et edes minulle. Tuoksut hyvältä. Neuvoisin, että et pane hajuvettä, kun menet poikia tapaamaan. Ei minulla ole nytkään. Sen pahempi. Mennään, Hugo. Olet omituisen näköinen. Oletko sairas? Sano suoraan, jos olet sairas, niin pyydän komitea lähettämään toisen sihteen. En minä ole sairas. Olaanko? Ei. No. Komiteasta kuulin, että et ole koskaan osallistunut suoraan toimintaan. Pitääkö paikkansa? Pitää. Mahtaa sinua harmi. Älymystä, kun aina haaveilee teoista. Minä toimitin lehteä. Se on tärkeä tehtävä. Eli nyt ne luovuttivat minulle. Ehkä ajattelivat, että tarvitsette minua. Herttaista vai mitä? Luovutko mielelläsi tehtävästä? Puoluekuri vaatii. Älä puhu minulle kurista. Minä epäilen heti ihmisiä, jotka toistelevat sitä sanaa. Minä tarvitsen kuria. Miksi? Päässäni on liikaa ajatuksia, haluan päästä niistä eroon. Nytkin se on täynnä niitä vai? Ei, ei tällä hetkellä. Minun pitää saada totella. Syödä, nukkua ja totella siinä kaikki. Vaan. Jos tottelet, me tulemme kyllä toimeen keskenään. Mitä sinä sillä teet? Sinua on kielletty tulemasta tänne. Tahdoin nähdä sinut oma sieluni. Nyt olet nähnyt. Painut tiesi, hän tulee kohta. Minun tulee niin ikävä sinua, pieni työmurhaiseni. Jessica, minulla ei ole nyt aikaa leikkiä. Odota. Toi myös tämän. Unohdit sen. En unohtanut. En kanna sitä koskaan mukanani. Kuitenkaan et saisi erota siitä. Vie se pois, en tarvitse sitä. Sittenhän olet luopunut suunnitelmastasi. Suu kiinni. En vaan halua tehdä sitä tänään. Onko poikaseni, miksei tänään? Aikani käy niin pitkäksi. Olen jo lukenut romaanit, jotka annoit. Enkä jaksa koko päivää maata leposohvalla kuin mikäkin odaliski. Se lihottaa. Lopeta näytteleminen. Itse näyttelet. Jo 10 päivää olet ollut niin mahtavana. Tehdäksesi vaikutuksen minuun. Mutta hän on yhä elossa. Tänään se on hankalaa. Minulla on ihmisiä, jotka eivät tee mitä päättävät. Hän odottaa vieraita. Sijaishallitsijaa ja porvaripuolueen johtajaa. Ammu heidätkin. Sinä olet sijättämät. Ota silti revolveri. Entä jos otan, niin menetkö? Mene. Miten mukavaa. Tässähän siis istuu, puhuu, polttaa ja pyörii. Niin. Juoko hän? Kuin sieni. Toivottavasti sinä et ota, vaikka hän tarjoaisikin. Et kestä alkoholia. Tiedän varsin hyvin, että en siedä alkoholia, enkä tupakkaa, enkä kylmää, enkä kuumaa, enkä kosteata, enkä yleensä mitään. Älä ammu häntä. Uskot siis, että aion ampua? Sinä uskot. Nyt hän tulee. Mitä sinä siellä teet? Olen piilossa. Miksi? Nähdäkseni, minkälaista teillä kahdella on täällä ilman minua. Miten hän pääsi huoneeseen? En tiedä.
Hän on vaimosi. Pane hänet kuriin. Mies Parka. Hän luulee sinua miehekseni. Eiköhän sitten ole? Ei. Pikkuveljeni vain. Hän ei kunnioita sinua. Ei. Miksi sitten nait hänet? Koska hän ei kunnioita minua. Sosiaalidemokraatit naivat sosiaalidemokraatteja. Miksi? Se on mutkattomampaa. Mistä tiedätte, etten kuulu puolueeseen? Se näkyy päätä. Olet toivoton tapausalan laputtaa. Kyllä, kyllä. Jätän teidät hoivaamaan miehistä ystävyyttä. Pidätkö sinä hänestä? Luonnollisesti. Siinä tapauksessa kiellät häntä tulemasta tänne. Jos minun on valittava vamppityypin ja emäntätyypin väliltä, minä valitsen vampin. Mutta sinä et saa tehdä sitä minulle liian helpoksi. He ovat myöhässä. Tiedätkö, että aidan takana on tyyppejä, jotka yötä päivää hautovat likvidoimista. Ja lopulta he saavat minut. Mistä tiedätte? Tunnen heidät. He ovat johdonmukaisia. Mahdatte vihata heitä. Kuinka niin? Eihän minä periaatteessa vastusta poliittisia murhia. Voinette lähettää verikoiranne pois. Hyvä on, pojat, voitte mennä. Entä hän? Hän on sihteerini ja jää huoneeseen. Oletteko te Hugo Barin? Olen. Ja pidätte yhtä näiden ihmisten kanssa? Niin. Tapasin viime viikolla isänne. On varsin luultavaa, että teille tulee vastuu hänen kuolemastaan. Hän on vastuussa syntymästäni, joten olemme sujut. Senkin pieni heitti. Ette kai tullut tänne solvaamaan minun sihteerini vai miten? Olkaa hyvä ja istukaa. Kiitos. Te siis olette se kuuluisa hoideden. Vielä toissapäivänä miehenne ampuivat meikäläisiä. Miksi? No, meillä oli pieni asekätkö edessä autotallissa ja teikäläiset halusivat sen. Saivatko he sen? Saivat. Hienoa. Ei kannata ylpeillä. Heitä oli 10 yhtä vastaan. Se on paras suhde, jos haluaa voittaa. Hyvät herrat, jospa menisimme pääasiaan. Kannatetaan. Olen pelkkänä korvana. Suostuin tähän tapaamiseen teidän painostuksestanne. Mutta en usko, että tästä koituu mitään hyvää. Karski, viime vuonna toimeenpanitte 2 attentaattia minua vastaan ja kuitenkin olen suostunut teidän tapaamisenne. Meillä ei liian paljonkaan aiheuttaa keskinäiseen rakkauteen, mutta se on sivuseikka. Kun kyseessä on isänmaan etu. Kuunnelkaa. Karski ja minä olemme päässeet periaatteessa yksimielisyyteen. On tietenkin selvää, että liittomme tulee olla mahdollisimman laaja. Jos SOSDEn puolue haluaa liittyä. Mitkä ovat ehdot? 2 ääntä puolueellenne. Salaisesta hallintokomiteasta, jonka aiomme perustaa. 2 ääntä. Monestako? 12. 2 ääntä 12. Ei teidän tarvitse suostua. Mutta jos suostutte, hallitus on luonnollisesti valmis kumoamaan sanomalehdistöä ja ammattiyhdistystä koskevat erikoislait vuodelta 1939. Miten houkuttelevaa. No niin, nyt kun tunnemme tosiasiat, niin voimme ryhtyä työhön.
Ehtoni ovat seuraavat. Johto supistetaan 6 mieheen. Sosiaalidemokraateille 3 ääntä ja loput 3 voitte jakaa niin kuin haluatte. Pidättekö meitä pilkkana? Eihän teidän tarvitse suostua. Vastaukseni on kielteinen. Me tulemme toimeen ilman teitäkin. Painukaa tiehenne sitten. Ettekö te tule? Ehdotusta ei voi hylätä. Tutkimatta sitä ensin. Se ei ole ehdotus, vaan järjetön vaatimus, josta kieltäydyn keskustelemasta. Olen vakuuttunut siitä, että te haluatte pelastaa maamme. Mutta sellaisena kuin se on, epäkohtineen, luokkaetuoikeuksineen. Kun saksalaiset olivat niskan päällä, te liittouditte heidän kanssaan. Ja nyt kun onni on kääntynyt, te yritätte veljellä venäläisten kanssa. Mutta se onkin vaikeampaa. Sikamaista puhetta. Taistelussa niin monet meikäläiset ovat kaatuneet, etten salli teidän sanoa, että olemme liittoutuneet vihollisen kanssa säilyttääksemme luokkaetuoikeutemme. Yhden tekevää. Kun venäläiset tulevat, he näkevät asiat meidän silmillämme. Siksi on parasta tehdä niin kuin me sanomme. Olisi pitänyt tietää, että te vastaatte rehelliseen ehdotukseen katalalla kiristyksellä. Huutakaa vaan, niin minä nyt niin herkkänahkainen ole. Huutakaa! Niin kuin sika, jolla on puukko kurkulla, mutta älkää unohtako. Kun sota on hävitty, me otamme vallan. Nyt on paras valita puolensa. Tilannetta on katsottava realistisesti. Te olette pelkuri Raukka, joka houkuttelitte minut ansaan pelastaakseni oman nahkanne. Mihin ansaan? Painukaa tiehenne, jos tahdotte. Me emme tarvitse teitä päästäksemme yhteisymmärryksiin. Ette kai te aio? Minun päätökseni ei luonnollisestikaan riipu teistä. Hyväksyttekö ehtoni? No, en ole oikeutettu päättämään yksin. Minulla on kiire. Mutta luotan teihin. Luotan aina ihmiseen periaatteessa. Ja jos tänään annatte minulle periaatteellisen hyväksymisenne, puhun huomenna puoluetovereitini kanssa. Teillä ei ole oikeutta. Hyvä luoja. Hehän ovat... Suu kiinni, Ipana. Kuulkaa te kaksi. Hänellä ei ole puoluetta takanaan tässä asiassa. Älkää kiinnittäkö tuohon mitään huomiota. Se on täysin henkilökohtainen reaktio. Silti nuo huudot ovat ikäviä. Ettekö voisi pyytää henkivartijoita ne viemään tämän nuorukaisen huoneesta? Se on täysin tarpeetonta. Kyllähän menee itsekin. Älkää koskeko minua. Ette siis halua kuunnella minua. Kuollut. En. Tutkikaa puutarhaa. Poskesta ne vuotaa verta. Ei tämä mitään. Lasinsiru vai? Odotin jotakin tämän kaltaista. Valitan, että he valitsivat juuri tämän hetken. Joutavia! Tämä tuo mieleen palatsini. Jatketaan neuvotteluja yläkerrassa. Sinä et tule. Senkin sijat. Että mitä? Ne pommiheittäjät on sikoja. Taitat olla vähän hermona, siihen tottuu kyllä. Se on ajamittaa oikein virkistävää. No, se antaa vaihtelu. En minä ole hermostunut, vaan on raikuissa. Millä pikku me elämme? Sinä olet pelkoa. En minä ole arka, että rohkea. Liian paljon hermoja. Mä haluaisin nukkua ja nähdä unta, että olen George. 100 kiloa lihaa, pähkinän kokoiset aivot niin kuin poro. Ja sen pähkinän lähettää peloja vihan viestejä. Mutta ne hukkuu matkalla jonnekin tuonne massaan, niin ettei jäljelle jää muuta kuin kutinan tunne siinä kaikki. Kuulkaas poika. Älä nyt, tossa on vissi kerää. Älä juo enää. Miksei joisi? Ja minulla on enää mitään tehtävää. Minut on vapautettu virasta. Kuule, Slick. Kuvittele, että olet suorittamassa tehtävää heilut niin kuin helppo heikki. Ja sitten onnistumisen hetkellä huomaat, että työt on teetetty jollain toista. Ole hiljaa.
Kummiapas se poika juttelee. Sinun päässä mahtaa tuntua mukavalta. Ei risahduttakaan. Pelkkä synkkä yö. Tuotte hölmöjä. Ampukaa nyt, sehän on teidän virka. Poikan olevan ei pitäisi juoda. Se ei sovi hänelle ollenkaan. Nimeni on... Ei minua huutaa pikemminkin nauraa. Minä olen Olga. Sitä epäilinkin. Onko hän puhunut teille minusta? On. Onko hän haavoittunut? Ei. Juovuksessa vai? Tuo on väärin. Suokaa anteeksi. Tekö jätitte pommin? Minä. Kukaan ei kuollut. Miten te pääsitte sisään? Ovesta. Joku oli jättänyt oven auki. Ei pidä milloinkaan jättää ovia auki. Vähän paremmalla onnella te olisitte tappanut hänet. Se olisi ollut hänelle parempi osa. Miksi? Puolue ei pidä pettureista. Ei Hugo ole petturi. Tiedän, mutta en voi pakottaa muita uskomaan sitä. Asia edistyy hitaasti. Täytyyhän ensin saada tilaisuus. Tilaisuudet täytyy järjestää itse. Ymmärrän. Siksi te panitte pommin käsilaukkuun ja tulitte heittämään sillä Hugoa. Parantaakseni hänen maineensa. Jos asia olisi onnistunut, olisi ajateltu, että hän räjäytti itsensä ilmaan yhdessä Hoederin kanssa. Niin, mutta hän olisi kuollut. Hänellä ei ole muutenkaan kovin suuria mahdollisuuksia selviytyä ehin nahoin. Teidän ystävyytenne on raskasta. Varmasti painavampaa kuin teidän rakkautenne. Vahinko, ettei hän mennyt naimisiin teidän kanssanne. Hän olisi pysytellyt sisällä silittämässä alusvaatteita sillä aikaa, kun te olisitte heitellyt käsikranaatteja kadunkulmissa. Ja me olisimme olleet onnellisia kaikki kolme. Minä luulen, että te olisitte isoja Luise. Ja minulla olisi viikset. Ei viiksiä. Mutta syyllä kasvoissa. Hugo oli aina niin tärkeän näköinen palatessaan luotanne. Me puhuimme politiikasta. Herättäkää hänet. Hugo, herää. Sinulla on vieras. Olka, sinä täällä. Enää et voi auttaa minua. Miksi te ette luottaneetkaan minua? Sinä olet hidas, Hugo. Mitä Luisa ajattelee? Että olet petturi. Eipä vallan vähän. Sinulla ei ole päivääkään menetettävänä. Asia on saatava huomenna päätökseen. Muuten tänne lähetetään toinen tekemään se puolestasi. Siinä tapauksessa minä eroan puolueesta. Puolueesta erotaan vasta vainajina. Näkemiin. Koskeeko sinua? Päätäni voi hieman kivistää. Ei sellainen luottamus ole mistään kotosi, joka ei kestä viikon odottamista. Miten voi elää, ellei kukaan luota? Kukaan ei ole koskaan luottanut minuun, et sinä enempää kuin muutkaan. Mutta olen kuitenkin tullut toimeen. Oletko huomannut, millaiset silmät hänellä on? Kenellä? Ukolla. Kirkkaat, kovat, eloiset taidankin ampua häntä silmiin. Tiedätkö, miten ase hypähtää, kun se laukeaa? Sinun pitää nyt levätä. Älä puhu enää mitään. Älä välitä minusta, olen tässä lähelläsi. Aamuyö on kylmä ja sinä olet silloin tyytyväinen, kun saat hiukan lämmöstäni. Koska muuta minulla ei ole sinulle antaa. Kivistääkö päätäsi vielä? Vielä. Paina se omalleni. Otsasi on kuuma. Voi pää parkaasi. Pelästyyttekö? Saakaa istua hetkeksi. Älkää antako minun häiritä, olkaa niin kuin tavallisesti. Se ei ole kovin helppoa. Onko teillä jotain asiaa minulle? Ei toki. Sain makeat naurut alhaalla. Olit punainen kuin kukko suuttumuksesta.
mutta se juttu kyllä järjestyy. Mikä juttu? Karskin asia. Hangoittelee näennäisesti vastaan, mutta myöntyy kyllä. Teillä ei ole oikeutta. Hiljaa, puhutaan huomenna. Kun olin kansanedustajana, asuin erään autonkuljettajan yläkerrassa. Minulla oli tapana iltaisin mennä polttamaan piippua olohuoneeseen. Siellä oli radio. Lapset leikkivät lattialla. No, se on vain kangastusta. Mikä? Kaikki teki. Pitää vain tehdä työtä. Siinä kaikki. Joit kuulemma itsesi kaumalaan. Teillä ei ole oikeutta allekirjoittaa sopimusta. Miksi? Meidän täytyy ottaa valta yksi, tarvittaessa asevoimia käyttää. Vuotamatonta vertako sinä suret. Sodan jälkeen maa on hävitetty. Se ei kelpaa edes taistelutantereeksi. Ja siitä syytetään hallitusta. Pienikin kapinanpoikainen pyyhkäsee meidät vallasta, jos olemme yksin. Pikkukapinat kukistetaan. Toimeenpanemme rautaisen kurin. Millä? Jos porvarit eivät ole mukana, armeija kääntää selkänsä. Sinulla on ihanteesi, mutta pääset kyllä niistä. Entä toverit, jotka kuolivat asiamme puolesta, emmekö petä heitä? 5 vainajista. Minun politiikkani on eläville. Ja uskotte, että he hyväksyvät liiton? Saavat hiljakseen mielessä. Valheita käyttää. Miksikä ei? On sota, eikä ole tapana pitää joukkoja jatkuvasti tilanteen tasalla. Minä en ole koskaan valehdellut tovereille. Suurenmoista. Mutta jos nyt keskeytämme neuvottelut, sijaishallitsija tietää olevansa mennyttä ja taistelee kuin hullu koira. Sadat tuhannet sotilaat menettävät henkensä, mitä siihen sanot? Ei vallankumousta tehdä kukkasen. Jos heidän täytyy jäädä tantereille, niin... Niin mitä? Niin sen pahempi. Siinä näet, Hugo. Sinä et rakasta ihmisiä, vaan periaatteita. Miksi minä rakastaisin ihmisiä, eivät hekään rakasta minua? Jos ei rakasta ihmistä, ei voi taistella hänen puolestaan. Sinä et halua muuttaa maailmaa, sinä haluat räjäyttää sen. Olette kaikki samanlaisia. Älymystön edustaja ei koskaan voi olla oikea vallankumouksellinen. Korkeintaan salamurhaaja. Niin juuri. Salamurhaaja. Nuori rouva tahtoisi tavata. Ei sovi. Sano, että se on tärkeää. No tulkoon sitten. Mitä asiaa? Anna tulla. Painu sitä tiesi. Eilen illalla. Niin, mitä? Huomasin, että olette oikeassa. Ai niin. Kiitos rohkaisusta. Olette myös niin yksinäisen näköinen. Entä sitten? On kaunista, kun mies on yksin. Niin kaunista, että heti pitää yhtyä pitämään hänen seuraa. Ja yhdellä iskulla on yksinäisyys tuottu. Maailma on kehnosti rakennettu. Että hän tee hänelle pahaa. Kenelle? Hugolle. Tehän olette hänen ystävänsä, ettekö olekin? Ahaa. Pois turha tunteilu. Hän aikoo tappaa minut, eikö niin? Sitäkö tulit kertomaan? Te tiesitte sen. Eilisestä asti. Miten hän aikoo tappaa minut? Mitä? Millä tavalla? Käsikranaatilla, pistoolilla, puukolla, myrkyllä. Pistoolilla. Se onkin minusta mukavin tapa. Hän tulee tänne pian ja hänellä on ase mukanaan. Antakaa Slikin ottaa se häneltä hiljaa pois. Sitten vaara on ohi. Hei, se olisi hänelle liian nöyryyttävää. Ei saa nöyryyttää ihmistä. Mä puhun hänelle. Te annatte hänen tulla tänne asetaskussa. Entä sitten? Minulla on vain 5 minuutin vaara. Ellei hän ammu heti, ei hän ammu koskaan. Mene ulos makuuhuoneen kautta. Jos hän näkee sinut täällä, hän ampuu varmasti. Säilyttääkseen ylpeytensä.
hyvää huomenta. Nukuitko hyvin? Sinähän se meni. Ja kurkkua kuivaa vai? Pahasti. Hyvä on. Ryhdytään työhön. Mihinkä me jäimme? Viimeisen henkikirjoituksen mukaan maataloustyöläisten lukumäärä, joka 1906 oli 1,436,000, on vähentynyt. Tiesitkö, että pommin heittäjä oli nainen? Nainenko? Slick löysi jalanjäljet kukkapenkistä. Voit mennä. Tunnetko naisen? Miten minä hänet tuntisin? Hassu aika totta. Hyvin hassu. Sinusta ei taitaisi olla tappajaksi. Kuka tahansa pystyy tappamaan, jos puolue niin käskee. Murhaajaksi synnytään. Oletetaan, että seison tässä edessäsi. Sinä tähtäät minua. Päästäkää käteen. Ampumisen hetkellä ajattelet, entä jos hän olikin oikeassa, enkä minä? Minä en ajattelisi mitään muuta kuin murhaamista. Sinua janottaa aika totta. Haluatko kahvia? Tiedätkö, Hugo, minä luotan sinua. Miksi sanotte sen juuri nyt? Nyt annat asiasi minulle. Minä annoin sinulle tilaisuuden, mutta et käyttänyt sitä. Pihaan te. Pidätte minua pelkurina. Miksi pitäisi? Sinä et osaa tappaa, mikä ei merkitse sitä, että et osaisi kuolla. Päinvastoin. Sormeni oli jo liipasimella. Minä... He pitävät minua kavaltajana. Ketkä? Luisko sinut lähetti? Et vastaa. Se on oikein. Mene nyt ulos haukkaamaan raitista ilmaa ja tule takaisin vasta kun haluat. Ajattelin jo heittäytyä eteenne ja kuolla puolestanne. Oletko yhä täällä senkin myrkky? Olettepa te romanttinen. Varasitte henken, että nöyryitte sieltä. Painut tiesi. En pidä tapanani olla ottamatta sitä, mitä minulle tarjotaan. Vielä voit mennä. 5 minuutin kuluttua se on liian myöhäistä. Kuuletko? En. Jos olet sillä tuulella, Slick tai Jaws voivat huvittaa sinua. Luulen, että rakastan teitä. Idiootti. Vai sitä se siis oli? Siis siksi säästitte minut. Kysyinkin itseltäni, miksei hän tapattanut minua. Nyt kaikki selvisi, se tapahtuikin Jessican vuoksi. Hugo, minä voin vakuuttaa sinulle. 5 selityksistä. Te ette tähtää teitä, eikä käteni vapisa. Älä tee tyhmyyksiä. Senkin sika. Älkää tehkö hänelle mitään.
Hän ampui mustasukkaisuudesta. Makasin tytön kanssa. Onko se totta? Sinä ammuit siis Jessikan tähden. Minä ammuin, koska avasin oven. Muuta en tiedä. Hänen leukansa oli tahriintunut huulin punaan. Se oli typerää. Etkö ollut mustasukkainen? Ehkä. Vastaa vilpittömästi. Ylpeiletkö te ollasi? Tekisitkö sen toistamiseen, jos täytyisi? Minäkö sen tein? Eihän minä surmanut. Sattuma surmasi. Jos olisin avannut oven 2 minuuttia ennemmin tai myöhemmin. Sattumaan se ampui 3 laukausta niin kuin huonossa romaanissa. Paljonko kello on? 12:20. Meillä on vielä aikaa. Uskotko toimineesi puhtaista vaikuttimista? Minä uskon mitä tahansa. Jos sille päälle satun, niin uskon ampuneeni jopa poliittisen kiihkopallassa. Mitä sinä hymyilet? Helpotat paljon asiaani. Kuuntele. Tunsin olevani liian nuori ja halusin ripustaa rikoksen kaulaani. Luulisin olevan raskas kantaa, mutta erehdy. Se on kevyt. Ei paina mitään, mitä sä nyt sanot. Palaat puolueeseen. Hyvä. Charles ja Francis tulevat kohta likvidoimaan sinut. Mutta minä en avaheli ovea, vaan sanon, että sinä olet käyttökelpoinen. Palaat huomenna joukkoomme ja teet miehen työn. Kaikki kulusi korvataan. Saat päivärahaakin. Ja sinä autat minua niin kuin ennen. Minä autan sinua. Minä pidän sinusta, Olka. Olet entiselläsi. Niin kirkas ja puhdas. Sinulta minä olen oppinut puhtautta. Minä olen vanhentunut. Höpsistä et lainkaan. Tästä lähtien sinä et jätä minua. Jos tulee tiukka paikka, me kestämme sen yhdessä. Mutta ensin sinun täytyy unohtaa. Unohtaa mitä? Unohtaa, että tapoit Hoedererin. Älä puhu sitä milloinkaan. Se oli vaan paha unta. Älä puhu edes minulle. Minkä tähden? Sitähän te halusitte. Se oli silloin. Nyt tilanne on toinen. Olka, mitä te olette tehneet? Me istumme nyt hallituksessa, mutta vain tilapäisesti. Heti kun tilanne on vakiintunut, palaamme oppositioon. Jatka. Muodostimme yhdessä hallituksen porvaripuolueen kanssa ja päästimme amerikkalaiset maahan. Sitä paitsi säästimme 100 000 ihmishenkeä. Tuotahan Hoedererkin halusi. Väärään aikaan ja muutenkin hän oli sopimaton mies hoitamaan tällaista politiikkaa. Ja hänet piti siis raivata pois. Miten nerokasta. Oletan, että olette puhdistaneet hänen muistonsa. Se oli välttämätöntä. Hänelle suunnitellaan parhaillaan patsasta. Entä hänen murhaajansa? Mikä hän oli miehiä? Saksalaisten lahjomalla? Hugo. Vastaa. Olimme sodassa. Eikä joukoille voi kertoa koko totuutta. Niin hänkin sanoi. Millainen pila. Tässäpä meillä hankala rikos. Kukaan ei huoli sitä. Minä en tiedä, miksi minä sen tein ja te ette tiedä, mitä te sillä teette. Te olette kaikki samaa maata. Älä puhu noin. Kaikki samaa maata. Hoedener, Louis. Sinä, porvarit, kaikki samaa maata. Hyvää lajia, voittajatyyppejä. Minä vain satuin astumaan väärästä ovesta. Älä pelästy. En minä sinulle mitään pahaa tee. Olen vaan hiljaa, että saan ajatukseni järjestykseen. Sinä et ymmärrä, Hugo, ne tulevat aseneen. Tiedän. He ovat jo myöhässä, mutta vastaukseni on ei. Minä en ryhdy teidän työtoveriksenne. Annat siis ampua itsesi kuin koira. Siinä he tulevat. Hugo. Se olisi rikollista. Ei mitään ylisanoja, Olka. Niitä on käytetty jo liikaakin ja minä olen väsynyt. Pakene ikkunasta. Ota minun aseeni. Hyvästi, Olka.